potkuu seuraavaksi. Hyvä Minttu. Hieno! Hyvä! Katolle vaan. Hyvä! Astu vaan. Hyvä! Hieno. Ja selätä heti. Selätä vaan! Selätä vaan! Hyvä! No just. Pää toiselle puolelle. Hyvä, ota taas se ranne kiinni. Oi, hieno. Yes. Selätä kunnolla. Vahva underhookki. Vedä vaan siitä ranteesta. Oikein hyvä. Hyvä Minttu. Palauta se underhookki. Taita toiselle puolelle. Hyvä. Niputa se alempi jalka. Omien nilkoin. Hyvä ja selätä. Ei väkisin. Painosijoittelua. Hyvä. Hyvä. Ja nyt käännä pää sinne häkkiin päin. Kädet itellä Minttu. 45 sekkaa. Ui ne kädet sisään. Kädet sisään Minttu. Ui. Työnnä leuasta ja lähde lyömään. On 30 sekkaa aikaa rummutella. Hyvä kontrolli Minttu. Herreillä. Ei mitään, paino päälle. Kierrä vaan. Hyvä. Todella hyvä. 15 sekkaa. Ota yksi kaato tai sitten irti ja lyöntiä. Hyvä Minttu. Hieno. Ota ne alapotkut pois, just näin. Hyvä. Hyvä. Hyvä Minttu. Nyt oli hyvä, just näin. Näet kaikki. Kevyet jalat. Hienoa. Todella nätti. Just noin, käyt lyömässä ja otat vähän irti. Hämyjä alle. Hämä. Nyt se alapotku pois. Hieno. Hyvä oli, nyt oli hyvä oikein koukku. Kädet alle. Aivan omat kädet alle. Homma pää sinne leuan alle. Pudota kyykyn kautta, vaihda tasaan. Hyvä. Pää itellä. Hyvä, astu sinne jalan ulkopuolelle. Toiselle puolelle. Astu vaan toiselle puolelle. Ja sieltä lähdet nostaa. Hyvä. Yes, hyvä. Työnnä leuas kyynärvarrella. Kyynärvarsi leualle. Hyvä. Ja nyt kädet itellä Minttu. Kontrolloi lantio. Hyvä. Kädet sinne haupereille. Aivan, kädet sinne hauiksi. Hyvä. Taas kädet sisäpuolelle. Kontrolloi Minttu lantio käsillä. Kyynärpäät lantioille. Just sinne. Kyynärpäät sisällä. Hyvä. Hyvä. Just näin. Nyt oot valmiina. Hyvä, ja mene ohi. Pidä paine ja mene ohi. Pidä paine! Oi, se oli hyvä. Uudestaan samalla lailla. Terävä tasonvaihto. Pää sinne leuan alle. Horjuta välillä Minttu. Anna mennä vaan. Hetken vedät happea ja sit mennään taas. 30 sekkaa Minttu. Hyvä, ja noin. Kädet yhteen ja sit mennään taas. Hyvä. Hieno. Tää hyvä. Hae halfi. 15 sekkaa Minttu. Nyt
Nyt röyhkeästi lähdet hyökkäämään. Anna mennä vaan. Kädet itsellesi ja lyö. Juuri näin. Hyvä! Vielä vaan. Hyvä. Hyvä Minttu. Hyvä, just näin. Hieno. Taas takimainen osa. Noin. Hyvä Minttu. Hyvä. Näin. Hyvä Minttu. Omat kädet alle. Todella hyvä. Nyt on hyvä paine. Kättä vahvasti alle vaan. Sä pääset milloin vaan sinne jalkoihin. Horjuta ja mene. Minttu, astu vasen jalka sinne oikean jalan ulkopuolelle. Astu sinne sun vasemmalle puolelle. Astu vasemmalle Minttu. Sitä kautta. Hereillä giljotiinin kaa. Työnnä lantiosta. Nyt on kädet auki, työnnä lantiosta. Ja päälle. Hyvä. Hyvä Minttu. Ja heti hyvä kontrolli. Purista vähän polvia yhteen. Tiukka halppi. Sitten lähdetään lyömään. Et voi kyynärillä sieltä. Työnnä kyynärvarsi sinne leualle. Käännä kaverin katse poispäin. Ota vaan kyynärvarsi leualle. Tämä on. Kontrolloi lantio Minttu. Halffi. Siirry halffiin taas. Nyt on pakko hakea. Mitä vaan tulee? Tarkkana. Joo. Ja heti ohi. Hyvä Minttu. Mikä köllöttelä nyt? Taas nouse ylös. Seuraa sitä lantioa. Seuraa lantioa, sit ohitat halffiin kun jalat aukee. Hyvä. Just toi. Kädet sisään Minttu. Kyynär, lantiokontrolli. Hae! Pakko hakea. Joo, ja nyt ohi. Oiva. Kokonaan ohi. Ja nyt teet sen mitä on Yes. harjoiteltu. Ylävartalon kontrolli. Käsi sinne pään alle. Aivan. Päättäväistä. 10 sekkaa. 10 sekkaa Minttu. Ylös ja lyö. Yes. Hienoa. Hyvä Mimmi. Voitto. Yes. Hyvä. Hyvä Minttu. Kannatti ajella Poriin tänään. Voisi ottaa mun luurin kanssa video tästä. Joo. Ota 2 luurin. Toisaan pystytty vaan. Joo. Sitä valinnanvaraa. Eri formaatteihin. Jep. Ja ottelun voittaa. Hajainen tuomio oli siihen kulma. Minkkuja. Hyvä Minttu. Haja ääni.